tultiin tuossa Hatimonessa takaisin ja tulin taas tänne rakennustyömaalle katsomaan, että mitä täällä tapahtuu. Tämä vissi on jo, ruvetaan tänä päivänä tekemään valua tuonne lattiaan ja sitä. Täällä on jo miehet täysessä työn touhussa. Good morning everybody! Good smile! Good smile! Tam-tam smile! Okei. No niin, siinä on. Siinä kun jää murretaan tuo pohja tuossa ja tämä on sisältä, kuule, tämä on valmis. Ne ottaa nyt tuon betonin tuosta prikkiä. Näkyy aika pehmittää olevankin. Sitten tänä päivänä valitaan uusi lattia. No niin, jatketaanpa jonkun ajan päästä uudestaan. No niin, hei. No niin, nyt tässä otetaan tätä pohjaa tehdä. Joudutaan ottamaan pois tuon oviaukon takia, niin se voi kantamaan tätä maata pois, että saadaan tästä valusta tarpeeksi hyvää. Se on nyt pakopani tuo siimat ja sitten nämä pojat tästä lavioon ja minä kannan sitten tuonne ulos tämän kankolan. No toisesta ei ole rippaa, mutta kyllä se näppivoimilla juuri lähtee sitä, että saa kannettua. Ei tässä tätä montaa kuukia kantaa. No niin, matka jatkuu, hei! Hajotettiin tuossa tuo lopullinen viimeinen sementti tässä eessä ja rupesi vettä satamaan, mutta ei sinä haittaa, vaan tuossa joku kaveri ulkopuolella niin kookospähkinän kuoriva. Ei ole, kun on noita, se on semmoinen erikoinen hedelmä, ne syöttää sitä noille ankoille ja kai ne syö itsekin sitä. This is more jumping, good jumping. Have to be hard, like half hour. Sometimes one half hour or no, one and half. One and half. No niin, eipä mitään, jatketaan taas hommia, niin mulla on tuossa kantourakka. Kussa jos vielä pitää lopettaa, hei. No niin. Tuossa kamera on eri paikka, piti käydä hakemassa. No tuossa säkeellä noita kiviä, siinä on isompaa kivitavaraa, se pannaan tuonne sekkaan. Tuolta kaukaa kannettiin, tosi kaukaa. No tämä talo, kun tämä on rakennettu tänne, niin on niin kuin kaikki tavara on vähintään kannettu 200 metriä. Kaikki. Tässä on niin kuin, tämä on niin kuin semmoista kantamisen riemua. Yhtä kantamisen riemua. Että tässä on päässyt niin kuin kantamaan ihan niin kuin joka alun asti. Niin kun saisi kaikki tavaran tähän viereen, niin se olisikin helppo. Mutta se on tosiaan tuolta, nytkin tänään niin kannettiin tuolta merenrannasta. Lyöttiin lapiolla säkkiä tuolta. Sitten tuota ylävirtaan kanootilla tuotiin tuo tavara. Ja tässä on ollut, kyllä tämä on työmaan valtaista puuhaa. Että tuota, kyllä tässä saa ihan oikeasti niin ihmetellä, että on tämä. Tämä niinku kyllä aika hankalaa tosissaan, kun no tietysti nuo pikkutiet niin tarkaksi ja pieniksi, että tänne ei pääse autolla perille, niin tuota kantamaan. Mopedilla pääsee, mutta autolla ei pääse. Ja sillä tricycle, mikä on semmoinen kolmipyörä, niin sillä juuri pääsee, niin auto ei käynyt. No niin, eipä tässä mitään, niin tuota kohta ruvetaan tekemään minä äsken kuvaamista, kun saadaan tuo sementti tehtyä. Siinä on kuinka monta säkkiä ne panne. Tuon keskelle tekevät tuo vissiin 6-8, kuinka opan ne enempi. Ja vissiin kerralla tekee lapilla tuohon kaikki. Se on sen verran iso tuota määrä ja se läpätään tuossa paikalla ja sitten levitetään. Ja rauta tuonne tuota rauta sisälle, niin tuohon katkotaan tuonne. Joo. En ole tämmöistä ennen nähnytkään, mutta tämä on varmaan tämä on hyvä systeemi. Uskoisin niin. No, nämä pojat tehneet näitä ennenkin, niin ne tietävät, että mitä se kannattaa tehdä. Me kun on niin koneisiin totuttu, niin meillä on vähän erilainen tämä miten me tehdään näitä. Mutta tässä niin tuota, täällä on tämmöiset hommat. Aika paljon se pannaan kerralla.
Mutta kohta se nähdään, että miten se onnistuu. No niin, ei muuta kuin lapiot heilumaan. How many buckets we need water, by the way? I think 10 buckets or more. Water? Yeah, only 10. Yeah. Or more. Or more. We need wet cement. Yeah, we need very wet cement. Yeah, very wet. Yeah. Joo, no jatketaanpa tätä kuvaamista tässä, niin se tosiaan läpäätään ensin tuohon piiloon. Ja sitten se kahteen kertaan siirretään paikassa toiseen. Sekoitetaan. Ja sen jälkeen siinä tehdään kuoppa tuohon keskelle, niin sittenpä se rupeaa olemaan aika lailla sekaisia. Sitten kun kolo keskelle uudestaan ja vettä sekkaan, niin kyllä se monta kertaa lapiolla saa pistää, että se on valmis. Do you make it like all like one time? Yeah. And this is enough now, you think? I think. I hope it's enough. Okay. I think in that we need a little bit more. Think? Yep. And then we mix outside. Yeah, yeah. I think that is not enough, but it's almost enough. Almost. Yeah. Mix outside. I think one cement. Yeah. Okay. Now it look like this ant home, like muurahaiskeolta näyttää tuo. Nyt siinä kaksi muurahaista rupeaa kekua tyhjentämään. Rapiot rupeaa käymään. Minä laitan se. Mulla on niin paha yskä, että mun pitää passaa mennä joten hengittämään tuota. Tää on tätä lapiohommaa meinaa on tehnyt täällä niin paljon, että ja asialle tehen, mutta minä nyt vältän tässä. Minä sain tuossa kun kylmää sen verran. Kylmässä vesisatteessa olin tuolla kauan aikaa, niin kunhan lunsa heitti päälle. Ja tuo yski on rykinyt tässä nyt varmaan 4 päivää. Niin. Ja vielä äänipainot sitten. Niin. No, siinä se rupeaa, ei siinä tarvita betonimyllyä, kun kaksi riskiä kaveria tuota rupeaa lyömään. Boy, a little bit singing now that you know that we getting you know very good like YouTube video. Do you know any boys, do you know any like working thing, like Philippine working thing? Then you working, you singing. Do you know? Working thing, that you singing something same that you working. Have you got anything? Okei. Okay. No ei sitten. Ei tullut, ei ole kuulemma heillä semmoista tappaa, niin kuin mustilla miehillä. You working and then you drinking, you singing. Yeah. Yeah, that's I looking, I seen that. And then you drinking more, you going some karaoke place and you singing karaoke. And nobody care anymore what kind of voice you got. Yeah, because we are tired and we are. Oh, yeah. I notice. I sometimes notice that. I thinking that every Philippine people can sing in like good way, but I'm not thinking anymore this way. Yeah. No niin, mutta se on täällä on se tapa, täällä on hirveästi hyviä laulajia, mutta ei kaikki. Jotkut aika köykäisellä äänellä ne laulavat tuossa, panin merkille. Että olisin kyllä ollut ihan laulamatti itse, mutta kun tarpeeksi on humalatillaan alla, niin kyllä ei se ihminen mieti, että minkälainen ääni sillä on. Ja kyllähän se variskin laulaa tuota, niin ei se variskaan mieti, että minkälainen ääni se raakkuupi vaan. Mutta on täällä sitten vastaavasti niin hyvääänisiä naisia ja miehiäkin jopa on. Kyllä niitä laulajia löytyy. Enempi kuin Suomessa, niin täältä. Täällä on hyviä laulajia varmaan enempi kuin mitä Suomessa asukkaita. Niin minä epäin. No niin, siitä se rupeaa menemään tavara sekaan. Do you collecting this like this? Yeah. Yeah, okay. You cannot live in this like inside this beton.
agree, but it's still big. Yeah, they are big size. Yeah, the big size. But if you use a hammer a little bit and make it smaller. Joo, siitä se vaan hiekka rupeaa siirtymään eri kekoon ja uudestaan takaisin. Se on kuulkaa tämmönen homma, että se on, kyllä nämä kaksi kaveria, niin ne tekee samaa vauhtia kuin se pikku betonimylly. Että sillä raktorikäyttöisellä häviää kyllä nämä kaverit. Tämmöselle nyt. Okei. Sinne se maa nousee. Kohta lähtee takaisin. Joo, kyllä se sekoittuu aika yllättävän hyvin tässä. Yllättävän hyvin tässä, kun se kahteen kertaan tehdään. Ja se, kyllä ne tietää tämän tekniikan. Tätä on niin paljon täällä testattu. Että. Ja tuolla mä näin tuolla rakennustyömaalla, se oli semmonen oikein tosi iso rakennus, niin ne teki tälleen käsi sielläkin, että ei siellä ollut myllyä. Tää minä ihmettelin, että kun sillä oli toistakymmentä työntekijää siinä näköisellä, niin käsityönä kaikki. Yksi kanto näitä tiiliä ja sitten toiset teki seinään, ne löi tiiliä päällä ja käsin kaikki. And now more speed that you know, because it's coming like video. Yeah. That, do I put in this video rolling like two times faster? Joo. No niin. No täällä rupeaa olemaan kohta lämmintäkin, kun se on se on tuossa päivällä, kun aurinko aina välillä paistaa, niin täällä ihan oikeasti hikki rupeaa virtaamaan. Sitten tuossa satteella tosin täällä on kylmää sajetta välillä, että tulee hikin. Puolen vaihto. No niin, siinä veljekset pistää kokkeille, kumpi on kovempi. No niin, eipä mitään. Jatketaanpa kohta sitten uudestaan, kun se ei tule liian pitkä tässä videossa. Niin. Mä katkaisen välillä. No niin, hei. No niin, siitä se levitetään sitten laajemmalle ja tuohon kohta ruvetaan sitten vettä läppämään. Niin. Hyvä. Ja siinä on sitten kun tämä tehdään ensin, niin sitten monta kiviä, mitä me kiikutettiin. Noista karkeampaa kiviä, niin kannettiin tuolta merenrannasta, niin ne lyö sitten sen viimeiseksi tuohon minun käsittääkseni. Oh, do you put in now these rocks already? Yeah. Joo, ne näköjään tekikin, ne panee nyt sen tuon kiven. Ne oli yllättävän raskaita, tuo kivi, kun tuota kannettiin kaukaa. Niin. Mitä kahta säkkiä kannon kerralla, mutta tuo Simoni, niin se kantoi yhtä. Se sanoi, että ne on liian painava. Painavia ne onkin niin. Mitä joutui kantamaan semmoisen pitemmän matkan, niin kyllä se sitten puristaa, kun se tähän liukastoo säkki, niin joo, ja se vaan käyttää nytten tämä homma. On ne tehnyt monta kertaa, niin tietää tämän, miten se kannattaa tehdä. Hyvä. Okei. I thinking that you first mix it this normal sand and later you put in this, yeah. And then because it's hard to mix it when the process is in. Ah, yeah, it's better to make it this way. Yeah, the sand first. And then, okay. It's not hard to. Sauer. Okei, okei. Sauer. Siellä oli jotain asiaan kulumutonta. Se ajattelin.
kai siellä puuta. No niin, ja siihen 10. And then one cubic water, I guess. Jee. Pusku tänä. Mitä? Joo, kyllä tätä aika lailla tulee sopivasti tuota. Niin ne laski tuossa päässä äsken, että siinä tämän verran tarvitaan. Ja tuota, kohta nähdään, että pitääkö paikkansa. Niin. Tuota. Pitäisi tuo 8 senttiä tää valu olla. Ja sitten siinä tulee nuo metallia tuonne 10 mm harjaterästä. Niin sekkaan, niin tuota. Seurataanpa tässä, että mitä ne tekee. Se on vettä, siihen pannaan 10 sankkua heti kertalahakissa. Ja sitten tarpeen vaatiessa lisää. Niin. Pitää olla aika vetelää tämä sementti tähän maahan, että se on hyvä. Se on helppo levittää ja sitten. Se kuivaa kyllä tietenkin sitten aika hitaasti, mutta se on siinä levittäessä se helpottaa, kun se on vetissä tuo. Joo, kyllä tämä mä nyt ymmärrän, miksi ne näin tekee. Se niin kuin tuo vesikään ei pääse karkuun tuolta nyt samalla, kun ne laittaa tuolle. Se immeytyy paremmin tuonne. Joo, kyllä niillä on oikea tekniikka. Olisin itse tehnyt kyllä eri lailla, mutta kyllä mä uskallan väittää, että tämä on tämä näiden kavereiden tekniikka on se oikea, että se pitää tehdä. Ei muuta kuin vettä. How many you are putting already? Are you calculating? Yes. Jana, Pako, how many now? Ten. Lämpi päin. Niin. Kuulon päin. Hä? Kuulon päin. By the way, maybe we can make it like swimming pool outside also. Outside? Yeah, swimming pool. But we have... It's very expensive. No. Swimming pool. No, we're getting this water in this roof in this swimming pool and making this small swimming pool. Small swimming pool. Yeah. That you can sit in there. But this is very expensive. We make a swimming pool. Yeah. Niin, ja tuossa tuli mieleen, että pitäisikö uimaa alas, mutta on nyt tuo joki kyllä vieressä. Pojat tuossa ihmetteli, että kannattaako sitä tehdä kuin jokikin vieressä. Onhan siinä pointtiset kyllä. Kyllä tähän pitää enempi tuota vettä laittaa kuin se 10. Tähän tarvitaan ainakin 15 ämpäriä vettä. Muuten ei tule hyvä. Kohtaa se nähdään. Seurataan ja ihmetellään, että mitä rupeaa tapahtumaan. Tätä siimatemppu on kyllä kätevä, kun ne tulla siimalla laittaa, niin näkee sitten. Ottaa ensin tuon vaaterin tuolta ja siirtää sen mitaan joka seinällä ja sieltä sitten laskee alaspäin. Näin tapa tarvitaan. Joo, kyllä siihen enempi tarvitaan. Tarvitaan. Sen verran kuivaa tuo hiekka. Niin se yllättävän paljon immee vettä. Se on vähän hankalaa sanoa etukäteen, että monta kuten. Monta kutta tarvitaan. Mm. Do you need rubber boots? Later. Do you need rubber boots or do you
By the way, do you know, boys, that they making like wine? They making wine. This girl, young girl, good looking girl, very good looking. They not taking ugly looking. They lift in, they like they dress and then they like this way, like nice way, like yeah. They mashing these grapes and they make it. Yeah, they making wine, yeah. And they are so sexy looking. They are like yeah. A man looking there, you know. Yeah. But is they saying that? They saying that, you know, this because this has to be nice looking. They saying that Paco, they saying that this has to be nice looking. If you're not nice looking, this tasting this wine is so good. Good. Not so good. This beautiful girl. Yeah. Yeah. And they don't clean in them. They not taking shower before. They are like normal. Like they're coming everything like. Taking shower. Yeah. No, if you taking shower, you know, it's taking like it's not anymore so tasteful. But the wine still good taste. Yeah, yeah. And they put in this wine bigger like this kind of wood. Yeah. And then put in some mask like. That is starting to make it like alcohol. Okay. Musiikki lyötiin. We put more rocks. More rocks. Yeah. No niin, siinä lyödään vielä joku. Tuossa mitä minä siivilöin, niin ne. Sitä näköjään pistetään tuon lisäksi. Tuo on hyvää tavaraa. Mä tein tuossa monta päivää, niin siivilöin tätä hiekkaa. Nyt sen pitkaseen näköjään tuon. But I think you need more water also. This yeah, is more water also. Yeah. No niin. This is looking soon like vulcan. What? It soon look like Mayan vulcan. Mayan vulcan. Yeah. En tiedä miksi pitää noin se levittää tuolla, mutta siinä on joku tarkoitus varmaan, että ne ei paa yhteen kassaan, että ne, se tulee niin kuin joka puolelle sitä saman verran tuota hiekasta. Tulee tasainen tuosta. Joo, eipä mitään, niin jatketaan vähän, mä pääsen päästä lisää katsotaan, miten tämä jatkuu tämä urakointi täällä. Kyllä tässä tänä päivänä lattia saadaan tähän aikaiseksi, mä uskon, tiedän sen, että näin se tapahtuu. Ja tasainen lattia nimenomaan. Se on niinku, sitten ne, se tuo lattia kun tehdään, niin se pitää tehdä sen pohjatien kunnolla. Se on sitten, siinä on vähänkään notkoja ja semmoisia korkeampia paikkoja, niin huonoja tuntuu. Jos on välillä joku semmoinen tehnyt, niin se on niin hankala laittaa sitten sen laatta siihen. Ja saa niin tasainen. Sitten kun se on tasainen laatta, niin ei muuta kuin läkkäsit vähän betonia ja sitten vaan läpsiin ne päällekkäin, pierekkäin, niin se tulee kertalaatu. Se on nopea tehdä se laatuus tasainen. No niin, eipä mitään. Otetaan vähän aikaa taas, jatketaan pian uudestaan. Tätä kaverit tuli vauhilla oloa, rupesi tulleen vettä sen verran paljon. No niin, alkoi maahan asti tulemaan vettä. Yksi kaveri alkoi hakemaan jäitä, en tiedä minkä takia. Tarvitsee vissiin kun mehua, niin kylmää mukavampi juoda.
Joo, tupakkitauto taitaa tulla. Nyt sieltä pako tuleekin, niin kyllä näkyy olevan vähän kiirus, että mitä sieltä Coca-Cola jää. Paju rani! Somebody chasing you! Niin nyt tehdään rauhoitusta, katsotaan tuohon. Tehdään noita 10 millin rautoja. Tähän tulee niinku, tulee metrin väliin tämä rauta. Ja tuossa katko se oikean mittaiset. En tiedä miten ne tekee tämän, mutta tuo kohta se leviää, että miten se tapahtuu. On paljon merkille, että ne tietää nämä pojat, että miten se pitää tehdä, mutta ne ei saa muistaa, eikä ne osaa oikein kertoa aina kaikkia, että miten se pitää tehdä. Siinä on tieto kyllä. No niin, eipä mitään, kohta taas jatketaan. Minä tuossa luulin, että tuo pako tekee väärin mittaisia noista metallista. Ne tehdään reikä tuonne seinään. Se pannaan tuohon harjaterästä tuonne sisälle ja porataan reikä sinne ja sinne tökätään. Niillä on erilainen teki. Minä kysyin, että eikö se mahdollista, että tehdään tämä verkko valmiiksi ja nostetaan ilmaa ja sitten lasketaan alas. Mutta ne tekee näköjään tämmöisellä tavalla. Tämä on ihan kätevä systeemi. Se on se, että se tukee tuota seinää ja tuota lattia. Se porataan tuonne tehdään. Sinne upposi. Reikä tuli. No. Sinne tuli toinen reikä. Joo, nyt meni jakeluun. No niin. Toivottavasti sitä, kun katsookaan, niin ne ymmärtää, miksi tässä on kyse. Joo, minä luulin tosiaan, että tässä väärän mittaista leikellään, niin kyllä se leikellään on oikea tieto. No niin. No niin, siinä nyt tehdään tämä rauhoitus tehdään tähän päälle. Me porataan tosiaan tuon seinän kiinni, niin se tukevuutta antaa lisää. Ja kun tämä rauhoitus ei ihan valmiiksi, niin sitten ruvetaan tämä sementti tai tämä betoni sekoittamaan. Ei tullut ajatelleeksi se näin päin tehdä, mutta näin sen näköjään kannattaa tehdä. Nyt sekoittamaan. Siinä tuntuu, että pitää paljon enemmän vettä, mutta niillä on tähänkin varmaan joku tekniikka, että miten se kannattaa tehdä. Jos on aika paljon oppinut, kun on seurannut, niin semmoista mitä ei ole tullut ajatelleeksi. No niin täällä käsityönä tehdään kaikki, niin ne on miettinyt niitä. Ja miten se kannattaa tehdä helposti. Joo, sullakin tuli katsomaan, niin. Kun on Neomarin paita päällä, niin kun ei oikein tiedä mitään jalkapallosta. And there is my wife also. Sara. Pilikutappa.
mäski on valmistunut. Mikä vaarat vai niin? Tein paljon kengällä se basuraan. Mm. Yeah. When you start to film, you have to minimize the voice of the music. Because I can't monetize the video, but there is some music. Okay. They don't allow. Okay. No niin. More speed! Tam, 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 tam. Do it safe, man. No niin. Parang bilis ka. Ganto talaga ito. Kain na mo na. Ina rupia kuraa lentämään ja tuota, näki tuon sandaalit pois jalasta, että jos tuossa vaikka joutuisi työhommiin päätys. Ja niin nuo pojat väsyy tuossa pikkuhiljaa, niin otetaan vanhaa kalustua käyttöön. Se on vähän niin kuin sotahommis, että kun menee uudet panssarivaudet tuhoutuun, niin otetaan vanhaat käyttöön. No niin. Mutta niitä vaan on, että vanhassa varaa parempi, että monesti se näin menee. What do you think, my darling? This is coming like cool. I think it will be good. Yeah, this is cool technique actually, what they do in... I not seen this kind before, but this is quite cool. This is fast. Yeah, yeah, they make it like this way, that they always like making this way, that they can put in more iron and then... Joo, tässä tämä on näköjään etuna tämä, kun tämä on, se sekoitetaan tuo hiekka hyvin, niin se voidaan näin tehdä, että kun se panne, nyt minä ymmärrän tarkalleen, miksi ne teki näin, kun ne teki. Se tulee tasainen ja tässä ei tarvitse paljon liikuta. Tämä oli hyvä idea. Don't make it so fast, because maybe some Finnish girl looking and interesting to you, but... No niin. No, tämä on näköjään näppärä tapa. Tälle se tulee hyvin. Ei tässä rakentamisessa kannata näköjään ruveta neuvomaan ollenkaan, että paitsi tuossa, mitä on tuossa kaivinkonetyössä, niin siellä olisi kyllä neuvottava, mutta tämä... Do it change, man! Tam-tam, are you tired already? Okei. Sara! Starting to film it, you film it. Ini mainin di sekolah para ini.
bakal daw mi Julie na. Esa. I feel so cool. It's painful. It's painful, darling. It's bad it's for your painful. It's bad for your skin. Only looking like Harakan Warpath. Well, if I look not in my leg, after I go like sleeping. No. It's bad for your skin, darling.